Ja perustuslain mukaan, ja siitä johtuvien lakien mukaan, Suomi on puolue. Tässä vapaassa maassa saa sanoa tämänkin mielipiteen. Se on eri asia, että kansa ei ole samaa mieltä kuin kaikkea. Mun mielestä tässä kannattaa nyt muistaa, että me, vaikka me olemme EU:n jäsen ja sitä kautta poliittisesti sidottu Euroopan unioniin, niin me olemme sotilaallisesti liittoutumattomia. Se on aika oleellinen kysymys nyt kyllä tässä Venäjä-suhteessa myöskin. Toinen kysymys, mikä tästä väistämättä nyt nousee esille, niin on se, että kai näillä Suomen teillä ja muilla Suomen venäläisillä joku muukin arvo on kuin todistaa se, että ketä vastaan ne nyt sitten rupeaa sotimaan, jos semmoinen hypoteettinen kysymys tulee. Että musta nämä ajatukset sillan rakentamisesta ja rauhan välittämisestä ja ymmärryksen lisäämisestä, niin ne olisi oikeastaan paljon parempia kysymyksiä ja pohdittavia asioita. Miten me hyödynnämme tämän rikkauden, mikä meidän maassa on olemassa? Lauri, eikö sinun mielestä on ongelmallinen asia tämä, että sinun nuoret miehet on noin 9500 Suomessa, jotka saattavat joutua armeijaan Venäjälle? No se voi olla varmastikin ongelmallinen tilanne. Kysyit tuossa alussa, että mikä on patriotismi sinulle. Minulle patriotismi on sitä, että minä puolustan äitiä äidin maana ja siihen tavallaan myös niin kuin sukua, niin joka taas osittain on se venäläisyys, venäläinen kulttuuri, venäläiset tapat. Minä ihailen hyvät puolet niistä, niin minä ihailen niitä tapoja. Yhtä lailla minä ihailen suomalaisia tapoja, mutta se ei estä yhtään minua esimerkiksi olemaan tosi jyrkästi eri mieltä Venäjän valtionpolitiikan suhteen. Meillä pitää olla mahdollisimman avoin ja keskusteleva ilmapiiri, jotta pystyisi kritisoimaan vallassa olevaa valtiota. Mielestäni se on täysin mahdoton tilanne, jos se tilanne ajautuu siihen, että minun pitäisi patriottina puolustaa äidistäni saakka Putinin hallitusta. Ei, vaan minä voin yhtä hyvin silti kritisoida sitä hallitusta, niin kuin minä voin kritisoida myös Suomen hallitusta. Jos on tarvetta. Hyvä, Lauri. Joo. Erittäin hyvä puheenvuoro. Saanko me sanoa tuohon muuhun? Sanoppa vähän itse, että naisjuontajat haluaisivat kartalle, mitä piti seuraavaksi tehdä. 19 vuotta ollut Pietarissa, niin mulla on hyvin usein kysytty tätä, että oletko sä niinku suomalainen vai oletko sä venäläinen vai mikä. Ja mä olin tämmöisessä vastaavassa studiossa ja ne kysyivät, mikä se nyt on se sun niinku isänmaa. Ja mä näytin mun pääkoppaa, että tuolla se on se niinku isänmaa, että kyllä se on sillä omassa päässä se niinku isänmaa. Eilinen halusin vielä antaa, otetaan koppi tuosta Markulta, että miten sitä yhteisymmärrystä rakennetaan. No ei ainakaan kysymällä, että kenen puolella sä oot, jos ja kun. Ja mä luulen, että esimerkiksi Ukrainan ongelmat, niin kun, jos puhutaan tästä etelä- ja itäosista, niin siinä oli jatkuvasti kyseenalaistettu se, että venäjänkielinen voi olla ukrainalainen. Ja sitä yhtään kuuluvuutta ei rakennettu eikä mietitty sitä. Ja mä pelkään pahoin, että sama tapahtuu myös valtionmaissa, sama tapahtuu Suomessakin, vaikka nämä mittakaavat on paljon pienempiä, mutta täytyy rakentaa sitä suomalaisten identiteettiä tässä muuttuvassa maailmassa, ottaen mukaan myös ne, jotka ovat tulleet jostain muualta tai heidän vanhemmat ovat tulleet. Nyt mennään kierrosossa.